Tervetuloa tutustumaan Reilupeli-tuoteperheeseen. Reilupeli-tuoteperheeseen kuuluu Reilupelin työkalupakki, käsikirja, koulutuksia sekä Reilupeli-verkosto. TIS-opintokeskus on tuottanut Reilupeli-tuoteperheen yhdessä akavalaisten ja STTK-laisten ammattiliittojen kanssa. Työterveyslaitoksen tutkimuksen mukaan puutteellisen työhyvinvoinnin kustannukset Suomessa ovat noin 41 miljardia euroa vuodessa. Näihin kustannuksiin voidaan työpaikoilla vaikuttaa. Reilupeli-tuotteiden avulla voidaan parantaa työyhteisön toimivuutta ja työhyvinvointia. Kun työhyvinvointi kohenee, työssä jaksaminen ja tuottavuus paranevat ja työurien piteneminen mahdollistuu. Reilupelin henkeen kuuluu, että työhyvinvointia rakennetaan yhteistyönä, jossa mukana ovat henkilöstön edustajat, esimiehet, työyhteisöjen kehittäjät ja henkilöstö. Yhteisen työskentelyn avulla löytyvät työhyvinvoinnin kehittämisen kohteet ja keinot, joilla työpaikan työhyvinvointia voidaan parantaa. Yhteinen työskentely myös sitouttaa osapuolet paremmin työhyvinvoinnin kehittämiseen. Reilupelin työkalupakkiin on koottu 11 helposti toteutettavaa toimintamallia työhyvinvoinnin kehittämiseen. Kussakin mallissa ohjeistetaan vaihe vaiheelta, miten koko työyhteisö saadaan mukaan hyvinvointityöhön. Välineet löydät maksutta käyttöösi TIS-opintokeskuksen sivuilta www.tjs-opintokeskus.fi. Reilupeli-käsikirjaan on koottu tietoa sekä toimintamalleja ja tehtäviä, joiden avulla työyhteisöissä voidaan kehittää hyvää työntekemisen kulttuuria. Konkreettisten ohjeiden avulla esimiehet, henkilöstön edustajat ja henkilöstö voivat yhdessä kehittää henkistä työsuojelua, ennaltaehkäistä epäasiallista kohtelua sekä selvittää työpaikan ristiriitoja. Reilupeli-koulutuksissa osallistujia valmennetaan käyttämään Reilupeli-käsikirjaa omalla työpaikalla. Ensimmäisen koulutuksen jälkeen voit jatkaa Reilupelin kouluttajaksi, eli ohjaamaan käytännössä työpaikan työhyvinvoinnin kehittämistä Reilupeli-käsikirjan tehtävien mukaan. Koulutuksiin kuuluu 2 lähipäivää ja niiden välissä tehdään harjoitus työpaikalla. Reilupeli-verkosto on yhteistoiminnan, oppimisen ja vertaistuen verkkoyhteisö. Se antaa työvälineitä ja mahdollisuuden yhdessä kehittää työhyvinvointia ja ratkoa työyhteisöongelmia. Verkoston jäsenenä voit kysyä ja jakaa kokemuksia, antaa neuvoja ja tukea, tutustua tapaus- ja oikeusesimerkkeihin sekä löytää tietomateriaalia tai osallistua verkkoseminaareihin. Reilupeli-verkosto on suljettu ympäristö, joka vaatii rekisteröitymisen. Verkoston löydät osoitteesta www.reilupeli.net. Lisää reilua peliä siis työpaikoille. Käy tutustumassa Reilupelin tuotteisiin tai ota yhteyttä TIS-opintokeskuksen asiantuntijoihin.